Hei! Tervetuloa Keravan kirjaston iltapäivän lukuhetkeen. Se tulee tänään etänä täältä minun, eli Eilan, kotisohvalta. Ja tämän päivän klassikkoluennassa meillä on oululaiskirjailija Teuvo Pakkala, jonka tuotanto sijoittuu 1800- ja 1900-luvun taitteeseen. Teuvo Pakkala on meidän klassikoista se, joka ehkä eniten antaa tilaa lapsen äänelle ja tunteille omassa tuotannossaan. Ja tämän päivän tarinakin on tämmöinen lapsitarina. Sen nimi on Ihme ja kumma. Ja se kertoo pienestä vapputytöstä, joka aiheuttaa äidilleen harmaita hiuksia. Tämä Ihme ja kumma on julkaistu semmoisessa kokoelmassa kuin Lapsia, joka on ilmestynyt vuonna 1895. Ja jos nyt sitten tämän luennon perusteella tai jostain muusta syystä innostut lukemaan Teuvo Pakkala enemmän, niin hänen tuotantoaan löytyy Keravan kirjaston e-kirjapalvelu Bibliosta ja myös runsaasti Yle Areenasta luettuna. Kiva, että täällä on porukkaa kuuntelemassa. Aloitetaan lukemaan. Ihme ja kumma. Kun vapun pani jollekin asialle, niin hän useimmiten unohdutti sen. Se oli harmillista, varsinkin silloin, kun oli joku kiireellinen asia, mutta muutenkin se oli niin kiusoittavaa tuollainen. Äiti oli pitänyt sitä huolimattomuutena, ja hän oli sen vuoksi vappua siitä aina rangaissut, väliin ankarastikin, mutta ei ollut auttanut. Vappu oli melkein vielä pahempi. Äsken hän oli pannut hänet naapurista toiselta puolelta katua lainaamaan kerinpuita, niin oli tullut takaisin muistamatta suuntiakaan, mihin ja mitä olikaan mentävä. Hän raukka varmaan on puutteellinen, johtui äiti ajattelemaan kauhuikseen. Mutta kun hän on kuitenkin etevä koulussa ja muistaapaan toisinaan. Äiti jäi kuin kahden vaiheille. Sulaa huolimattomuutta, vakuutti Kurolan emäntä, kun vapun äiti päivitteli hänelle jonkun hyvän neuvon toivossa tältä, jolla itsellään oli niin näppäröitä lapsia. Vappu on haluton juoksemaan asioita ja sen vuoksi tekeytyy muistamattomaksi, päätteli Kurolan emäntä. Ja neuvoi ankarasti kurittamaan, selittäen, että muutamissa lapsissa haluttomuus asuu syvällä, mutta on säälimättä kiskottava pois. Vappu ei ollut koskaan ennen nähnyt äitiä niin ankarana asialle pannessa kuin nyt. Aina oli häntä pelottanut kauheasti, vaan nyt seisoi hän melkein tajuttomana. Huone vilisi silmissä, kun äiti uhkauksia lukien pani rahan hänen käteensä, puristaen sen nyrkkiin ja ripusti kahvasta mukin toisen käden koukkusormiin, varoittain pudottamasta rahaa ja särkemästä mukia. Äiti kertoi sen jälkeen asian vielä kerran, jota käski vapun hokea itsekseen yhtä mittaa. Ja lopuksi otti vitsakimpun. Vappu koristausi kokoon ja liikutteli jalkojaan, kuin olisi lattia poltellut. Suuret siniset silmät, joilla pelokkaasti katseli äitiä, kiilsivät vesissä. Ei ole kiirettä, sanoi äiti vihaisesti, mutta muista asiasi. Ja vitsakimppu äidin kädessä huiskuessa suhisi vihamielisesti. Äiti avasi ikkunan ja huusi vielä kadulle määräyksiä vapun jälkeen, joka äänen kuultuaan pysähtyi kuin köydellä kiskaisten. Työväen kaupasta, muista, ei mistään muualta. Enempää kun ei enää kuulunut, lähti vappu taas hiljalleen juoksemaan hokien asiaansa. Kädet olivat jäykkinä, kun toisessa puristi rahaa lujasti nyrkissä ja toista piti koholla varoen mukia. Koko ruumis oli omituisesti väärässä. Ja tajuttomasti katseli hän jalkoihinsa, joita nosteli kuin peläten pienen kivimuruunkin lankeavansa. Varoitukset pudottamasta rahaa, särkemästä mukia, uhka muistamaan asia ja kaikki kiellot ja käskyt olivat kuin tunkeutuneet jäntereihin. Yhtäkkiä pysähtyi hän ja hyvin varoen ja yläti astui, kuin olisi ollut korkeampikin ja vaarallisempi este kuin kaksi pientä jalkaa,
yhtä pienet kuin omansakin. Hän ei niitä jaloksi tajunnut, eikä huomannut miksikään Nikolan Fannia, joka istui katuvierellä. Vasta kun Fanni äänsi, heräsi Vappu kuin unesta. Fanni istui siinä sylissään nukke, jota rupesi näyttelemään Vapulle. Se oli nukke semmoinen, ettei ennen nähty. Se äänsi ja se painoi silmänsä umpeen. Vappu liikkui rauhattomana, hoki asiaansa ja katseli nukkea ihmetellen mielessään. Se oli hänestä ihan kuin oikea elävä pikkuihminen. Saat joskus, kun tulet meille, pitää tätä sylissäsi. Vaan pitää olla puhdas vyöliina ja leninki päällä ja aivan puhtaat kädet, ettei tämä ryvety. Kenenkään muitten en anna pitää, sillä ne ryvettävät ja sattuvat pudottamaankin. Vappu oli mielissään Fannin lupauksesta ja hyvillään ajatellessa, että saisi yhden kerrankaan pitää tuommoista nukkea sylissään. Mutta aivan kuin pelotti, että sattuisi ryvettämään tai pudottamaan sen. Ei, hän ei uskaltaisi ottaa syliinsä. Vappu pudisti päätään merkiksi, että hän ei tahdo. Saat sinä sen nyt hetikin. On sinulla niin puhdas vyöliina, sanoi Fanni. Ja tarjosi oikein kiihkeästi Vapulle nukkea syliin, aivan kuin luulen, että Vappu ei muuten oikein ymmärrä ihailla sitä, jos ei saa sylissään pitää. Ja itselläänkin halutti nähdä, miltä nukkensa toisen sylissä näyttää. Hän asetti Vapun kädet niin, että saattoi panna nuken lepäämään käsivarsille, ja sitten syrjästä katseli iloisena ja onnellisena siitä, että tuo nukke, jota Vappu piti sylissään, oli hänen omansa. Vapusta oli melkein kuin unta. Siinä käsivarrellaan nukkuvaa nukkea katseli hän suu leveässä hymyssä, silmät kirkkaina, liikutteli jalkojaan kuin olisi seisonut tulisilla hiilillä. Pää kallellaan hän hellällä tuudittavalla äänellä, vähän kuin laulun tapaan hoki, 10 pennin edestä siirappia, 10 pennin edestä siirappia, 10 pennin. Kun Fanni otti nukkensa ja kutsui häntä tulemaan asialla käytyä heille leikkimään nukeilla, lähti Vappu taas juoksemaan hiljalleen. Hän oli ihastuksissaan, vaan samalla hätääntyneempi. Kädet ja ruumis olivat yhä enemmän jännittyneinä ja painokkaammin hoki hän asiaansa. Muutamasta portista syöksyi hänen jälkeensä tyttöjä, jotka takerruttivat hänet keskelleen ja kaikki yhtä aikaa kertoivat hänelle, että he olivat lähdössä Isolan niitylle, jonne oli 3 kilometriä kaupungista. He pääsevät sinne hevosella ja ovat iltaan asti, jolloin taas pääsevät hevosella takaisin. Heillä on eväätkin ja siellä on hyvin hauska. Tule sinäkin, Vappu. Vappu pudisti päätään. 10 pennin edestä siirappia. Ole tuossa hiljaa siirapistasi. Kyllähän me sinulle sitten muistutamme. Ja tytöt alkoivat houkutella Vappua sinne, selittäen, että hän kerkiää mukaan, kun käy hyvin joutuin ja muistaa asiansa kerralla. 10 pennistä, joka sinulla on kourassa, muistat, että sen edestä, neuvoi muuan. Ja siirapin muistat, jatkoi toinen, kun ajattelet, mikä on kaikkein makeinta. Tahi muista siirappikaramellia. Vappu, kun oli jo kaukana menossa, huudettiin hänelle vielä. 10 pennin edestä siirappia, juokse kiireesti. Vappu oli juossut, että paljaat pohkionsa vilisivät vain. Mutta yhtäkkiä hiljensi hän kulkunsa. Hän aivan kuin säikähti muistaessaan äidin sanoneen, että ei ole kiirettä. Pelotti oikein, että jos kiireesti juostessa olisi langennut, särkenyt mukin, pudottanut rahan ja unohuttanut asian. Tuntui kauhealle. Hänestä tuntui, kuin kaikki äidin varoitukset olisivat olleet vähän aikaa uneuksissa. Ja hän aivan kuin kuuli korvissaan ne ja näki mielessään vitsakimpun. Kädet ja ruumis vetäytyivät taas täyteen jännitykseen. Henkeä vetäessäkin hoki hän 10 pennin edestä siirappia. Ja yhä kiihkoisemmin hoki hän sitä tullessaan puistoon, jonka läpi oli mentävä. Hän oli aikonut mennä toista tietä,
vaan tämä aikomus oli juuri tuossa uudestaan jännittyessään unehtunut. Huomasi vasta puistoon tullessaan. Hän painoi alas päänsä mennessään muutaman tuuhean koivun sivu, jossa oli suuri tuulenpesä. Siihen oli joskus asiansa unehtunut katsellessaan sitä. Hän vain kerran vilkaisi sinne, että onko se vielä siellä, jossa hänestä olisi niin mukava asua. Puiston läpi juoksevan puron siltaa meni hän ummessa silmin. Sillalta oli hänen usein pitänyt kääntyä takaisin, pysähtyessään siihen vain hetkeksi aikaa katsomaan pientä kuohuvaa putousta, jossa oli niin kauniita paikkoja ja jossa aivan kuin olisi eletty ja leikitty. Hän kuunteli vain, kuuluiko kohinaa, ja kiivaasti juoksi hän loppumatkan puistoa, missä sileä nurmikko, joka oli kuin vihreää samettia puiden välissä, oli niin houkuttelevan näköinen kuvailemaan mielessä kaunista metsää, jossa peukalo Liisa asui kukissa ja perhosten selässä matkusti kukasta kukkaan. Hän vilkaisi vain sivuilleen. Kadulle tultua näkyi jo työväenkaupan kyltti, joka kimalteli auringonpaisteessa. 10 pennin edestä siirappia. Hän hoki matalammalla äänellä, ja vaikka ruumis oli entisessä jännityksessä vielä, niin oli hänellä kuitenkin kuin helpompi ja turvallisempi olla. Ja hän uskalsi vähän katsella sivuilleenkin ja ulommaksi eteensä, vaan teki sitä kuin varkain. Hän huomasi yhtäkkiä edessään korean höyhenen, joka liipotteli ilmassa juuri hänen silmänsä tasalla. Se väikkyi siinä yhdessä kohden ja väreili niin kauniisti. Kun se sitten kulkeusi lähemmäksi seinää, niin nousi se samassa hiljalleen seinäviertä räystään tasalle. Siitä syöstyi kauan keskemmäksi katua ja laskeutui, vaan alkoi sitten taas kohota. Hän seisoi ja kiintyi katsomaan ruumisjännityksissä ja hokien siirappiansa. Mutta ajatukset jo karkuteilla omissa valloissaan. Höyhen kohosi, se nousi ja nousi yhä ylemmäksi, kulkeutuen samalla poispäin kaupungista. Korkealla ja kaukana siellä pilkotti sitä pikkuisen, niin vähän, ja sitten katosi viimein. Minnekään se menee? Vappu lähti kävelemään kädet lauenneina jännityksestään, ruumis suorana, ja katse taivaalla siellä, minne höyhen oli lentänyt. Kuinkaan kauas se lentää? Lentää varmaan ulkomaille asti. Jos olisi hyvin pieni, vielä pienempi kuin Fannin nukke, ja istuisi suurelle höyhenelle, se lentäisi johonkin hyvin kauas, valtamerelle, johonkin saareen, jossa olisi pieniä ihmisiä. Ja siellä olisi kristallilinna, joka paistaisi monivärisenä, ja kaunis puutarha. Kaikki eläimet olisivat kesyjä. Sieltä tulisi hän sitten aina käymään täällä. Höyhenellä lentäisi. Höyhen laskeutuisi kotikartanolle. Hän säpsähti, aivan kuin muistain äkkiä jotakin. Katsahti kuin kylttiä etsiä. Ja säikähti uudelleen niin, että vavahti. Hän oli tullut työväenkaupan ohi jonkun matkaa, mutta sitä ei tullut ajatelleeksi. Hänestä tuntui, kuin olisi hän joutunut johonkin kuin eksyksiin, ja niin kuin ei tietäisi, mihin siitä mennä. Hän ikään kuin kuunteli, sanoiko suunsa mitään. Vapisi kuin haavan lehti, seisoissaan yhdessä kohden silmänräpäyksen ajan, kuin siihen naulattuna. Kaikki ajatukset olivat ihan pysähdyksissä, ja päätä huimasi. Kuin henki meneissä, juoksi hän tietämättä mitään, ennen kuin oli kotona, jolloin purskahti itkemään. Muistatko nyt, kysyi äiti piiskattuaan. 10 pennin edestä siirappia, vastasi Vappu tyrskivän itkunsa seasta. Hän oli muistanut jo piiskatessa, koettaen sanoakin siitä silloin äidille, kuin armoa pyytääkseen. Kovasti nyyhkien, jota koetti kaikin voimin estää, ja mieli masennuksissa lähti hän uudestaan asialle. Vaan kuitenkin oli helpompi ja parempi olla. Ei tarvinnut hokea asiaa, ei ajatellakaan sitä nyt. Sai aivan huoletonna siitä olla.
Hän juoksi kiivaasti, aivan kuin kiireesti käymällä, sovittaakseen äidille tekemänsä pahan ja saadakseen poistetuksi oman, mieltä masentavan uskonsa, että hän ei kykene siihen, mihin muut, hänen ikuisensa ja nuoremmatkin lapset, jota aina hänelle sanottiin. Hän joutui mielestään niin pian, että luuli äidin sitä ihmettelevän ja hän oli siitä jo hyvillään. Ja tuntui nyt taas, että tästä lähtien hän muistaa heti ensi kerralla. Hänestä oli helppo muistaa mitä tahansa. Äiti oli vesissä silmin. Hänen oli käynyt vielä enemmän tunnolle nyt kuin ennen kurittaminen. Se tuntui kerrassaan kauhealta, että hän oli niin voinutkin lastaan kohdella. Paha oli, kun pikaisuudessa ja suutuksissa tuli lyödyksi, mutta taki tahallaan pakottaa itseään tuollaiseen ankaruuteen. Se tuntui suorastaan julmalle, kun siitä kuitenkaan ei ollut parannusta. Ja olihan vappu nöyrä lähtemään, aina ilman vähintäkään haluttomuuden merkkiäkään, kesken leikkiensäkin. Ei, mitta oli täysi. Hän ei vitsaan tartu enää. Vappu katseli pitkistään äitiä. Hänestä tuntui, että äiti oli pahoillaan hänen huonouttaan. Mutta hän näyttää, kun äiti panee hänet ensi kerran asialle, että hän muistaa. Ja kuin koetteeksi ajatteli hän, että jos äiti esim. Panisi hänet ostamaan nyt 0,5 kiloa kahvia ja sokeria yhteensä Helinin puodista, jossa oli kahvit parempia kuin muualla, niin menisi hän niin kuin ei mitään sinne. Panisi rahat tiskille ja sanoisi, 0,5 kiloa kahvia ja sokeria yhteensä. Se oli tärkeää muistaa, että yhteensä. Ja vappu oli iloissaan aivan kuin olisi ollut asialla ja muistanut. Hän yritti kysymään, eikö äidillä ole mitään asiaa. Äiti samassa otti vitsakimpu. Vapun ruumista kylmä karsi ja kaikki jäsenet pinnistyivät jännityksiinsä. Tuntui, että äiti jo jotakin sanoi, vaan hän ei kuullut mitään. Poskia poltteli ja korvat humisivat. Tuntui niin ahdistavalle, että ei saattanut ajatella mitään. Tietämättään liikutti hän huuliaan, aivan kuin valmiina hokemaan asiaa. Äiti taittoi vitsat ja viskasi uuniin. Oli aivan outoa, että vasta otetut uudet piiskat äiti katkoi ja viskasi pois. Sitä ei ehtinyt vappu selvään ajatella, eikä tehdä siitä mitään päättelyitä. Vaan samassa silmänräpäyksessä tunsi ja uskoi, että äiti ei enää koskaan piiskaa. Ja samalla kertaa pyrki esiin itku ja nauru. Kyllä minä äiti muistan nyt aina. Sillä hetkellä äidistä tuntui yhdentekevälle, muistaako vappu vai ei. Mutta heti ensi kerralla hän riemastui siitä, kun vappu muisti. Ja ihme ja kumma, vappu muisti aina. Kiitos kun olitte kuulolla. Ja tervetuloa taas uudelleen huomenna linjoille 2:00. Moikka!